Moi, mä olen Salla Nasarenko ja mun ensimmäinen oikea kirjani Ihana kiihko, miksi seksi on niin tärkeää ilmestyy nyt keväällä 2016 Innon kustantamana. Ja tämä kirja kertoo tietysti nimensä mukaisesti seksistä ja seksuaalisuudesta. Tämä lähti liikkeelle siitä, kun mä itse avioeroni jälkeen muutama vuosi sitten rupesin taas deittailemaan ja tutustumaan seksuaalisuuteen, seksiin, treffailuun ja huomasin, että jopa meillä niin sanotusti aikuisilla ihmisillä tämä asia on edelleen osittain aika hankala. Eli ihmisten seksitarpeet esimerkiksi parisuhteissa ei läheskään aina kohtaa ja tämän ympärillä on esimerkiksi valtava niin sanottu tällainen pettämisteollisuus. Ja minä itse väitän, että näin ei tarvitsisi välttämättä olla. Ratkaisu tähän olisi avoimempi keskustelu seksuaalisuudesta ja seksistä, parisuhteista ja myös siitä, ollaanko me kaikki seksuaalisesti yksiavioisia ja onko näin kaikissa meidän elämäntilanteissa. Eli nämä on ne suuret teemat, joista tämä kirja kertoo. Ja kirja muodostuu sekä mun omista teksteistä että haastatteluista, että sitten ulkopuolisten kirjoittajien teksteistä. Niistä voisin mainita erikseen Rosa Meriläisen mainion masturbaatiotarinan sekä Jarkko Tontin seksirunot. Eli tässä nyt puhutaan tästä aiheesta, minkä mainitsin, seksin ihanuudesta ja myöskin sen vaikeudesta. Eli mulla on tässä myös tällaisia noin 40-vuotiaita naisia, joiden avioliitot on käytännössä päättyneet seksuaalisuuteen liittyviin hankaluuksiin. Sitten mulla on myös tällainen puolifiktiivinen rakastajattaren tarina naisesta, joka on elänyt naimisissa olevan miehen rinnalla. Lisäksi olen haastatellut kuuluisaa männävuosien seksisymbolia Jörn Donneria ja paljon muuta. Eli toivoisin, että ihmiset lukisivat tämän kirjan avoimin mielin. Mitään valmiita ratkaisuja näihin kysymyksiin ei tietenkään ole olemassakaan, mutta tärkeää olisi, että ihmiset lukisivat ja nauttisivat.